Ja Anna Silvan Border Agility Team. Valmiina Jatsi, Hupi, Nikka, Oili ja Hukka ja koiria jäljellä 21, mikä tarkoittaa, että me ollaan puolivälissä. Ja Anna Silvaanin ja Liinan tulos karsinnasta vitonen -4.13 ajalla. Ja Puomilla ei noussut käsi, aivan mahtavaa ja nyt tullaan kovaa. Nyt tullaan Aan alastulolle 22 sekkaa suunnilleen. Oi, tuliko siellä yksi väärä suunta? Jotain ihan pientä tapahtui. Kannustaen. Oi, mikä keppikulma. Ja tähän nyt sitten sanon, tuo iso näyttö tuolla takana, se näyttää juuri tämän radan tuloksen ja sijoituksen. Kokonaistulos tulee sitten täältä meidän kuulutuksesta. Kyllä, eli tuolla näkyy nyt sama, minkä mä näen käytännössä. Kostamoinen ja ankkurina Maikki Mai ja Tiina Alatalo. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että jos mun listat oikein pitää, niin täällä BTV Agility ja se Vaasa on ollut kärjessä jo pitkään ja ATT Maxi, niin ainakin te olette paikkanne varmistanut finaaliin. Ja älkää tosiaan meitä edelleenkään ihan täysin uskoko. Te tiedätte loppujen lopuksi varmaan emme suosittele paremmin luottamaan kuuluttajiin. Paitsi siltä osalta, että älkää jättäkö koiria autoon. Kyllä, ja kerätkää ne kakat pois, äläkä parkkeeraa sakko paikalle.